Ratkaise itseisarvo x miinus 2 on 4. Tutkitaan ensin sitä lukusuoran kautta. Eli luku, jonka etäisyys luvusta 2 on 4. Sieltä löytyy luku 6 sekä miinus 2. Sitten ratkaistaan ihan analyyttisesti. Itseisarvo x miinus 2 on 4. Määritelmän mukaan x miinus 2 on 4. Tai x miinus 2 on miinus 4. Täältä saadaan, että x on 6. Ja täältä tulee x on miinus 2. Ratkaise itseisarvo 2x miinus 4 on itseisarvo x miinus 8. Määritelmän mukaan 2x miinus 4 on x miinus 8. Tai 2x miinus 4 on miinus x plus 8. Täältä ensimmäistä tulee 2x miinus x on miinus 8 plus 4. Eli x on miinus 4. Ja täältä toisesta saadaan 2x plus x on 8 plus 4. 3x on 12. Jaetaan 3:lla. X on 4. X on 4 tai x on miinus 4. Tarkistetaan edelliset laskut GeoGebralla. Vasemmalle syöttökenttään syötetään ensimmäinen itseisarvo x miinus 2 on 4. Ja sieltä kun otetaan ratkaise, saadaan x on miinus 2 tai x on 6. Ja GeoGebra myös piirtää tänne nämä ratkaisut. Toinen yhtälö, itseisarvo 2x miinus 4 on yhtä suuri kuin itseisarvo x miinus 8. Ja sieltä kun valitaan myös ratkaise, niin saadaan x on miinus 4 tai x on 4. Ja tänne kuvaan piirtyy myös ratkaisut.